Ulkoon alkaa jo hämärtää tähän aikaan päivästä. Mulla on nyt käytössä kurssipäivä tänään ja tällaiset valmistelut suihkussa kävin ja sellaista. Tänään on semmoinen ihanatusti siivouspäivä. On ollut menossa tuosta viikonlopuja tälleen, niin tänään olisi sitten tarkoitus siivota, plus tehdä sen tyyppis juttu, esimerkiksi toi suihkussa käyminen tai sellaista hommaa. No, mutta niin kuin huomaa, että mulla on vähän low energy tänään enemmän niin kuin tähän sosiaaliseen. Tämä on niin sanotusti sosiaalista, koska mä puhun sulle. No, ja mä ajattelin ottaa ihan rennosti tänään rauhassa. Mulla on tää aamutakkikin nyt tässä niin kuin valikoitu suihkun jälkeen päälle. Tänään on, mä saattaa olla rusinat. Tervetuloa mukaan vlogmaspäivä viitoseen, mun rauhalliseen päivään. Käydään katsoa vähän miltä tuolta mettä se näyttää. Tällöin iltapäivä hämärtyessä. Kokeillaanko? Oho, mitä? Se meni suuhun ekalla. No kai mun pitää pukea sitten ja tehdä kuuma juoma mukaan. Samalla katsoa YouTube-videoita. Joo. Katsotaan mihin päivä vi... Pihalla alkaa jo hämärtää, mutta mä lähden nyt sinne. Mulla on valmiin lämmin juoma, kaakaokahvi ja mä vastaan ehkä tässä vielä vähän viesteihin ja sitten lähden tuonne pihalle. Siellä on jo tollanen sinnättävä keli.